my god. Mä sain just tehtyä mun ennakkotehtävät. Mä oon nyt puurtanut niitä silleen lähestulkoon viikon putkeen. Ja mä oon koettanut vuodattaa sinne mun potentiaalia niin paljon kuin vaan mahdollista. Mä oon lähettämässä nyt tätä hakemusta. Ja tää jotenkin jännittää mua hirveesti. Oh my god. Okei, tää jännittää niin paljon, koska tää on mulle tosi tärkeä juttu. Sen takia se jännittää. Kai mä nyt vaan lähetän tonne. Hyi. 3, 2, 1. Mitään ei tapahdu. Hakemusta lähetetään. Hakemuksesi on vastaanotettu. Okei. Hui saatana. Oi kamaa. Tää varmaan lähtee kävelelle. Aika harva asia tai huoli elämässä on niin iso, mitä pieni kävelylenkki ei helpottaisi, niin pitäisi muistaa käydä ulkona. Tai ei sitä kaikkea voi muistaa. Jotenkin mä halusin tulla nyt lähetettyä nyt on hakemuksen ja pohtia, että mitä sitä on tullut tehtyä. Mä oon siis ihan tosi monta kertaa siis hakenut kouluun. Mä oon tässä viimeiset 4 vuotta ollut niinku 2 eri ammattikoulussa. Nyt kummastakin valmistuneena. Jee! Saa lähettää onnitteluja. Niin on hakenut, mutta myös siinä samalla esim. Kuvataidekasvatusta ja ihan ekoissa hauissa niin hain kauppatieteitä opiskelemaan, joka on hyvin huvittavaa, koska nykyään olen aika kaukana siitä. Mutta sellaisen elämä vie. Joo, nyt tosiaan siis hain visuaalista viestintää Aalto-yliopistoon ja katsotaan miten käy. Mulla tuli jotenkin semmonen lopullinen fiilis siitä, että ehkä tää on nyt vika kerta kun mä haen kouluun. Voin olla toki ihan väärässäkin. Mutta jotenkin on semmonen fiilis, että ehkä mä nyt vihdoinkin niinku uskaltaisin sitoutua johonkin paikkaan. Koska ensimmäinen amikseni oli Tampereella, niin mä asuin Tampereella 2 vuotta. Terveisiä Tampereelle. Ja sitten tämä mun seuraava amis, josta valmistuin median ja kuvallisen ilmaisun toteuttajaksi, niin se on Espoossa, niin sen takia asuin sitten Espoossa vähän päälle 1,5 vuotta. Terveisiä Espooseen kavereille. Ja nyt on sitten Helsingissä, mutta niin. Ja on vähän semmonen fiilis, että toivon mukaan sitä jaksais. Tai siis haluaisin niin kuin sitoutua johonkin kaupunkiin. Että mä olisin silleen, just mitä nyt yliopistokoulutus, kandi plus maisteri kestää joku 5 vuotta, niin että olisin 5 vuotta vaan siis paikallani. Että en niin kuin vaihtaisi koko ajan kaupunkia ja koulutusta ja kaikenlaista. Mutta kyllä mä siis oikealla alalla on, koska toi visuaalinen viestintä on myös hanhet siellä lentävät. Mutta niin, visuaalinen viestintä on myös mediaa ja kuvallista ilmaisua, niin sama ala onneksi. Mutta mun unelmana on ollut kyllä siis tyyli aina, että mä menisin korkeakouluun, niin se on siistiä. Mä siis kyllä oon ollut myös korkeakoulussa. Mä asuin siis ihan pienen hetken lukion jälkeen Vantaalla yhden kevään, kun mä opiskelin siellä sosionomiaa, mutta se oli korona-aikaa ja mä asuin silloin ihan yksinäni, niin se oli aika rankkaa aikaa mulle, niin se jäi niinku taakse. Mua aina huvittaa, mulla on vähän semmoinen fiilis, kun mä höpisen tässä, että voisin niinku treffeillä, koska treffeillä aika usein
tulee puheenaiheeksi, että mitä sä oot opiskellut tai duunaillut sun elämässä. Sitten mun pitää aina selittää sille, että joo, mä oon ollut niin kuin ihan sairaan monessa paikassa ja tehnyt ihan sairaan monta juttua. Mä oon 20, niin mun kuuluu vähän kokeilla siipiäni joka paikassa. Mä nyt niinku kaksi viikkoa on ollut täällä Helsingissä uudessa asunnossa ja oon kotiutunut sinne asuntoon erittäin hyvin. Ja nyt mä oon yrittänyt käydä vähän erinäisillä kävelylenkeillä, että mä tutustun mun uuteen ympäristöön paremmin, koska toki Espoossa asuneena niin olen paljon Helsingissä käynyt, mutta enemmän tuon keskustan suunnilla, niin kiva nyt pyöriä tässä, mikä on vähän lähempänä nyt mun omaa kotia. Mä aion tossa illalla ja tehdä banaanilettuja, jos mun banaanit on tarpeeksi kypsiä, niin vähän niinku juhlistaakseni tätä, että hain kouluun, jee. Seuraavana etappina mun elämässäni on siis hakea jotain töitä. Koska mä oon siis työtön nyt ihan siis virallisesti, koska siis vähän huomaamattani valmistuin niin kuin aikaisemmin, mitä oletettua. Mä olin siis etsinyt jo, tai löysin itselleni niin kuin työharjoittelupaikan, jne, mutta koska mä valmistuin huomaamattani vähän aikaisemmin, mitä mä olin ajatellut, en ollut ihan hirveän perillä noista mun opintosuoritemääristä. Mistä mun opettaja vaan yhtäkkiä huomautti, että hei, että sähän valmistut siis tällä viikolla. Että sulla on kaikki sun niinku osaamispisteet täynnä. Ja oli sitten vaan, että jaa. Ja sitten koitin siinä sitten asennoitua siihen, että okei, että nyt on mun viikko koulussa ja sit mä oon niinku työtä vaan. Se oli ehkä semmonen siunaus, oikeesti blessing in disguise, koska sit mä saan just niinku ton viime viikon ihan kokonaan niinku pyhittää noille ennakkotehtävien tekemiselle. Mä en nyt tehnyt mitään muuta. Se näkee sit myöhemmin, oliko se järkevä päätös niinku keskittyä niihin täysin. Että mä en oo vielä hakenut töitä niinku ollenkaan. Mutta mä ajattelin tehdä tän näin ja nyt mä alan hakea niitä töitä, joka on jännittävää, että ekaa kertaa pitkästä aikaa mulla ei ole mitään niinku koulua, mulla ei ole mitään instituutioa mun ympärillä. Toki mä oon hakenut seuraavaan kouluun, mutta se ei ole mitenkään itsestään selvää, että pääsee yliopistoon, saatika Aalto-yliopistoon, saatika opiskelemaan sinne taidealaan. Niin nyt mä haen vaan töitä niinku ajasta ikuisuuteen. Musta tuntuu, että mun niinku koko alkuvuosi on mennyt vähän semmosena tietynlaisessa sumussa, kun on vaan niinku miettinyt tai huolehtinut vaan silleen hirveän monta asiaa. Just tietysti muutto, uuden kämpän löytäminen, löytääkö se ajoissa, mistä se löytää, milloin muuttaa, millaiset muuttojärjestelyt. Sitten mä kävin ulkomailla. Ja sit just, että valmistuin, piti hankkia työharkkapaikka, löysin sen, mutta sit ihan turhaan, koska valmistuin just odotettua aiemmin. Jne. Ja nyt sit niinku koulun hakeminen, töiden etsiminen, niin on ihan siis hirveästi tämmöstä niinku huolenaihetta. Nyt mulla on tavallaan vaan niinku yksi huolenaihe, koska nyt mä oon lähettänyt sen hakemuksen, niin mä voin enää huolehtia. Se ei ole enää mun käsissä, että miten se niinku etenee. Joten ainut huolenaihe, mikä on mun käsissä, on se, että mun pitää etsiä joku työpaikka itselleni. Mutta ottaen just huomioon, että millainen työmarkkinatilanne on ja niin kuin hyvin koulutetuilla ihmisillä on vaikeaa löytää työpaikkaa, niin menen vähän semmoisilla asenteilla, että niitä ei välttämättä löydy ihan hirveän helposti. Toki osaan huomioida mun niin kuin oman etuoikeuteni sillä, että on ihan Suomen kansalainen ja puhun äidinkielelläni suomea ja on nuori ja valkoinen ja ihan hyvän näköinenkin. Silläkin on merkitystä. Ja mulla on suht suomalainen nimi. Jos jonkun, niin mun niitä töitä siis pitäisi löytää. Kyllä niin kuin siis helposti.
Mutta joka tapauksessa on vaikea työmarkkinatilanne, niin on todellakin niin kuin asennoitunut siihen, että varmaan aspa-hommiin se päätyy, että ei voi silleen niin kuin oman alan töitä välttämättä löytää. Mutta ehkä olin järkevä, kun muinoinaan hain tarjoilijakoulutusta, koska mä ajattelin, että mä vähän pelasin silleen varman päälle. Mä halusin hankkia mun niin kuin plan B ennen kuin mä siirryn mun plan Ahan. Ja plan A on nyt niin kuin etenemässä, mutta koska taideala on aspa-alaa paljon niin kuin epävarmempi, niin ehkä se oli ihan järkevää hoitaa ensin alta pois. Joo. Jännittävää. Katsotaan löytyykö töitä, mutta kuten sanoin, niin tänään en aio huolehtia siitä asiasta ollenkaan, vaan mä nautin nyt siitä, että sain tehtyä ne ennakkotehtävät ja sain laitettua sen hakemuksen eteenpäin jne. Mun mielestä olisi niinku tosi tärkeää, että mä haluaisin jatkossa enemmän niinku pysähtyä asioiden äärelle silleen, että okei, että nyt mä niinku sain tehtyä jonkun ison jutun tai mitä ikinä. Mutta jos vaan koko ajan niinku menee vaan silleen tukka putkella eteenpäin, niin sitä helposti unohtaa. Musta tuntuu, että mäkin olen unohtanut, että mä oon vasta 23, täytän tänä vuonna 24, joka on siis suhteellisesti tosi nuori, mutta musta tuntuu yhteiskunnan paine, ties mitkä muut asiat vaikuttaa siihen, että tulee sellainen fiilis, että mun olisi pitäisi olla kaikki niin kuin jo hoidossa, mutta sit olen unohtanut sen, että mä oon ihan tosi nuori, että ei mulla ole mikään mikään kiire, mihin mulla olisi kiire. Mä rakastan opiskella ja mä tykkään asua eri kaupungeissa ja tutustua niihin, niin mikäs siinä. Ja nyt tulee mun kämppiksen odottama shoutout mun kämppikselle Iirikselle, niin mulla on ihana kämppiskin, jonka kanssa aikaa viettää ja muitakin ystäviä Helsingissä ja muuallakin PK-seudulla, niin kyllähän asiat on silleen ihan ok. Töitä ei ole vielä, mutta kyllä ne joskus tulee. Mä ihan koko loppuelämäni voi olla työttömänä. Tai katsotaan, ehkä se näinkin voi olla. Tänään nautin siitä, että yksi etappi on taas päihitetty. Ja joo. Kiva, että tulitte mukaan mun kävelylle mukaan. Kiitos seurasta.